Paras lahja ikinä sinun hienoin sormus ja sinä annat sen minulle. Siinäkö se on? Voi joltakulta sielläkö se oli mitä sinä sanoit, niin sitä vaan, että tietenkin minä annan sen sinulle kerran sanoit. Että pidät siitä oikein kovasti tämä on niin hieno voi sinua Suloinen. Joltakulta Suloinen, se on hieno lahja, en olisi uskonut. The best gift ever, your most beautiful ring, and you give it to me. Is that it? Oh, from someone was it there? What did you say? Just that, of course I'll give it to you. Once you said that you like it very much. This is so great. Oh, you sweet. Somehow sweet. It's a great gift. I wouldn't have believed it.